Hyökkääjät ovat ryhmittyneet jo hyökkäysalueelle. Pylsy. Näin pallo liikkuu eteenpäin, se tulee Varkain sinne maalin eteen ja siinä on vielä Pylsyllä irtopala pelattavana ja loppujen lopuksi se on maalissa ja Classic siirtyy 0-1 johtoon 5.45. Kamppailun avaus erää tahkottu. Tässä nähdään maali ja siihen johtanut tilanne hetken kuluttua uusintana. Ensin siellä pallotellaan. Krister Savonen heittää eteenpäin. Ja siitä vaiheiden jälkeen Pylsy hiipii maalin eteen ja iskee tämän kauden 10. maalinsa. Siitä lähtee peli liikkeelle. Piha. Reunamäki. Piha. Reunamäki täysin vapaana pääsee laukomaan ja siellä on 0-2. LASK ei pysty tätä tilannetta puolustamaan. Classic kiittää ja siirtyy 2 maalin karkumatkalle. Uusintana nähdään tästä sisällöinnistä. Peli jatkuu. Siitä laittaa Jussi Piha pallon liikkeelle. Kas näin. Sieltä pelaa ensin Reunamäelle, sitten Piha uudestaan maalin takana. Seuraava syöttö ja kas kummaa, siellähän Reunamäki on täysin vapaana maalin edessä. Ja Reunamäen maali numero 8 tällä kaudella on tosiasia, joten... Pentikäinen alakertaan. Lamminen, nyt on hyvän näköinen tila, veto lähtee! Ja pallo on myöskin maalissa! Justus Kainulainen iskee pelin 1-2! Ja läpsyttimet saavat Lahden suurhallissa kyytiä! Perhepelin kunniaksi, no mikäs siinä muuta kuin pistää palloa maaliin ja siitä nähdään Seuraava osuma tähän otteluun, se on kotijoukkueen ensimmäinen maali ja tärkeä kavennus. Classic pomputtelee, Kainulainen nappaa ja siitä lähtee ranne ja se on yläpeltiin. Se menee suoraan yläpeltiin. Leikkanen. Sieltä lähtee Leikkasen laukaus, Ruuhkaan tulee. Pallo pysyy edelleen Classicilla, loistava yritys, Lamminen laukoo ja laukoo pallo maaliin. Laukoo pallo maaliin, Classic siirtyy ylivoimalla 1-3 johtoon. 7.09 on toista erää tahkottu. Ja näin ylivoima puhuu Classicin toimesta. Janne Lamminen iskee pallon maaliin. Ja tästä nähdään uusintana Leikkanen pilaa rauhassa. Jatkaa eteenpäin uudelleen Leikkanen. Ja sitten sieltä lähtee laukaus. Pyörii eteenpäin ja siitä Lammisen kutia taitaa vähän sieltä maskin takaa painua LASK nuottaan, kyllä vain. Siellä on Salin tekemässä hyvää maskia ja sitten vastaan jatketaan. Leikkanen heittää eteenpäin, jälleen pallo liikkuu hyvin. Loistava syöttö takatolpalle ja sieltä löytyy Lamminen, joka paukkauttaa toisen osuman heti seuraavasta vaihdosta. Nyt tarjoilee tamperelaisjoukkue kyllä kylmää kyytiä LASPille. Ei siinä kauaa ehdi nokka tuhista, kun Lamminen on jälleen asialla. Näin ne maaleja tähän iltaan 2. Tästä nähdään vielä uusintana. Lamminen näyttää, että syöttäkääs tänne, täällä on vapaana. Siellä on niin sanotut avoimien ovien päivät LASPin puolustuksessa ja siellä on... Tällä kertaa Salin ei ole aivan ehdättänyt sinne ja seuraava vastaisku tulee tästä. Pylsy, seuraava laukaus ja irtopallo. Se painuu maaliin ja tämä on 5. maali tähän otteluun tamperelaisjoukkueelle, joten sillä on nyt 95 osumaa tehtynä. Ja se mainittu 100 maalin raja lähestyy koko ajan. Tässä nähdään tilanne uusintana. Pallo pyörii ensin LASPin alueella. Oranssipaidat lähtevät uuteen nousuun. Classic katkoo. Käynnistää vastaiskun Salin. Odottaa palloa. Sieltä se tulee ja maalin edestä. Irtopallon lusikoi sisään Niko Salo. Ja tämä on, sitä ei toistaiseksi numerolle 7 tule. Järviö päättää syöksyä pallon eteen, laittaa nopea pitkän, hyvä yritys! Ja se kantaa myöskin tulosta! Kun Vili Näveri täysin vapaana maalin edessä ja heittää rystypuolelta palaa uuniin. Ja peli on numeroissa 2-5. LASK käyttää tilaisuudensa hyväksi, hyvä pelin luku, loistava pystyavaus. Ja Näverihän sieltä maalin edestä löytyy, katsokaa nyt tätä herranen aika sentään. Loistavaa pelin lukua.
Laspinen maalilla. Järvinen. Kun Justus Kainulainen pelaa palloa ja sitten sieltä se liikkuu. Hyvä lämäri lähtee Klassikin puolustukseen Miikka Pentikäiseltä. Sitten tullaan toiseen päätyyn. Ai. Emeli Salin pääsee täysin vapaasti naulaamaan tämän ottelun 6. Klassik osuman ja peli on numeroissa 2-6 juuri kuin toinen erä ehtii ylittää puolivälinsä. Laspila ensin hyvä tilanteen tynkä, hyökkäyksen tynkä Klassikin päädyssä, sitten on nopea vastaisku. Tässä tuo hyvä laukaus Pentikäisen tykki ja sitten lähdetään jälleen vauhtiin ja Salinhan sieltä löytyy täysin merkkaamattomana takatolpalta ja Salin nautiskelee pallon maaliin, iskee tässä kamppailussa ensimmäisen osumansa omalta alueeltaan pois. Lamminen, Reunamäki. Maalin taakse loistava syöttö pihan tarjoilu maalin eteen ja sieltä löytyy Miro Lehtinen, joka naulaa pallon maaliin ja peli on 2-7. Classic on siis tehnyt 97 maalia tällä kaudella, joten se mainitsemani 100 maalin raja, se lähestyy. Reunamäeltä hyvä esityö maalin taakse. Sieltä löytyy Jussi Piha, joka pelaa sitten maalin eteen. Tässä nähdään Piha maalin takaa tai sieltä maalin tuntumasta maalin eteen ja sieltä on helppo naulata pallo maaliin. Olisi saanut vapaana maalin edestä Miro Lehtisen. Tällä kertaa niin ei kuitenkaan käy. Paine pyörii ja nyt olisi menossa Lehtinen juuri korkealla syväämään. Reunamäki vielä pystyy kurkottamaan pallon sisään ja peli on numeroissa 2-8. Edellinen hyökkäys ei onnistunut, mutta sitten onnistuu. Tässä tuo pallon aina alueelle ja sitten loppujen lopuksi pomppujen kautta pallo päätyy vierasjoukkueelle ja siinä oli Lehtinen jo menossa korkealla syvällä ja sitten Reunamäen syöttö ja Lehtinen kurkottaa siitä vielä pallon verkon perukoille ja peli on 2-7. Molemmat joukkueet ovat varmasti pelillisesti menneet noista hetkistä eteenpäin ja Classic on tänään ollut kyllä todella kovassa iskussa niin kuin on ennakoltakin osattu odottaa ja seuraava maalia on tässä. Kauden 99. osuma. Se on tosiasia. 18.37 on pelattu ja maalintekijänä on Joonas Pylsy. Kyllä on Classic karannut tässä kamppailun toisessa erässä. Se on iskenyt maaleja, se on rakentanut tilanteita. Ja maalivahtipeli on myöskin ollut varmaa. Loistava laukaus lähtee niin erinomaisesti, että ei siinä ehdi sanoa mitään, kun pallo on maalissa. Kolmanteen erään lähdettäessä kotijoukkue vaihtanut Piha. Rasmus Kainulainen eteenpäin. Sitten lähtee laukaus ja lähtee terävästi. Justus Kainulainen iskee eti tähän kolmannen erän alkuun 3-9 osuman. Ja näin ollen sieltä Laspi alkaa hiipimään lähemmäs, mutta tehtävää on kyllä vielä paljon. Se on kuitenkin Justus Kainulaiselle tämän ottelun toinen osuma, joten 2+0 on miehen tehosaldo tältä illalta. Siitä hyvä hyökkäys ja Kainulainen laukoo. Laukoo kohtuu kaukaa, mutta laukoo sen verran terävästi, että 55 sekuntia on kolmatta erää ehditty pelaamaan, kun pelikellot pysähtyvät. Laspin kavennus maalin kunniaksi. Ja seuraava maali tulee tässä! Tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. Jere Karjalainen hehittää pallon maaliin ja Laspo 4 maalin päässä. No siinä ei kyllä kauaa ehdi kulua. Se on vähän ollut itse asiassa tämän kamppailun käsikirjoituskin, että kun maaleja syntyy tuossa toisessa erässä, niin niitä tuli aika nopeasti siitä. Hyvä syöttö Rasmus Kainulaiselta Jere Karjalaiselle, jonka ranne puhuu. Ja puhuu sellaista kieltä, että pallo on yläkulmassa. 4 sekuntia ehditään pelata. Reunamäki kaksin kamppailussa Piha. Piha toimittaa maalille, loistava syöttö ja siinä on 2-7
kauden 100 runkosarjan osuma. Mallia Tampereen Classic. Ja katsotaan vielä tarkemmin ennen kuin julistetaan, kuka saa kunnian tehdä tämän maalin. Tässä nähdään uusintana. Reunamäki ajaa pallon hyökkäysalueelle, laidasta kaksinkamppailu, sitten tulee apuja. Piha. Ja kyllä sen maalin niittaa Miro Lehtinen. Jos ennen tätä ottelua me oli tamperelaisjoukkueella 90 tehtyä maalia pisteellä. Eikä toki mitään syytä ole Järvistä sieltä vaihtaa, mutta ajattelin, että jos tässä olisi alaspalvennus kenties halunnut kokeilla vielä toista maalivahtia. Seuraava syöttö maalin eteen ja sieltä tulee kavennus 50. Maalintekijänä Justus Kainulainen. Kainulaiselle itse asiassa, jos sen nyt väärin näitä tilastoja tulkitse, niin se on hattutemppu. Kyllä vain, ja kolmas maali tässä ottelussa Justus Kainulaiselle. Iski tässä erän alussa pelin 3-9 ja sitten toisessa erässä 1-2, joten 2 maalia ennen tätä ja tässä kolmas osuma. Hattutemppu koti ylä. Pylsy ohjaa peliä, että nyt vaan jostakin tilanteita tulemaan. Pylsy, päättääkö ratkaista itse? Ei tällä kertaa. Pylsy, pallo liikkuu loistavasti ja Pylsy kiskaisee, mutta kiskaisee yli maalisektorin muutenkin ja peli nopeasti liikkeelle. Ensimmäinen minuutti on kohta ylivoimaa kulhunut ja hompa komea tykki. Lämärillä lähtee terävästi. Peli on 5-11. Klassikin ylivoimaprosentti on tässä kamppailussa tasan 100. Maalintekijänä Mikko Leikkanen. Puolustaja pamauttaa sieltä. Tästä nähdään ensin tuo Pylsyn laukaus. Sitten nopeasti peli jälleen liikkeelle. Pylsy heittää Leikkaselle. Ja Leikkanen antaa tulta sieltä ja sieltä räpsähtää. Kääntö painuu yli Vaalin samassa. Kolmas erä on ylittänyt jo puolivälinsä. Vilén. Sitten lähtee laukaus ja pallo on lopulta maalissa. Tinu Nivala tekee hyvän esityön tähän Laspiin 6. osumaan. Ja liekko sieltä sitten niin nähdäkseni joku maalin edestä sen verkon perukoille ohjaa. Ja nähtävästi se on Heikki Hätönen. Tässä nähdään ensin Kainulaisen vääntö maalin takaa. Sitten kohta tulee taustalta Nivala. Tästä näin laukaus tulee ja kyllähän siellä vain on Heikki Hätönen maalin edessä ohjaamassa tätä osumaan sisään ja lukemat taululla 6-11. Tässä kenties lähtee pientä loppukirjaa virittelemään. Nivala kopauttaa kentän pintaan, että sitten mennään ja välittömästi lähtee Heikki Hätösen laukaus. Tällä kertaa Classic selviää säikähdyksen. Lindsten pamauttaa pallon maaliin. 6-12. 12.56, kolmatta erää pelattu ja sieltä nousee Classic vasta iskuun ja ratkaisu on hyvin yksinkertainen laukaus maaliin. Tässä nähdään ensin tuo Laspin tilanne. Siinä oli hyvä laukaus. Ja sitten tästä lähtee Classic kääntämään vastaiskua Lindstenin johdolla. Lindsten nousee aina vetopaikalle asti ja loppujen lopuksi päättää Pussi Lastillinen kotijoukkueen kannattajia tänne Lahteen kamppailua seuraamaan, kun sitten tulee Classicin maali numero 13. Vielä on kolmatta erää pelaamatta ja maalintekijänä Konsta Tykkyläinen. Ja tuo maali nähdään tästä uusintana. Lasp lähtee yrittämään pelin avaamista. Yksi syöttö eteenpäin ja vielä jättö taakse. Sitten tulee huono avaus ja siitä pääsee Varkainen laukomaan Tykkyläinen ja iskee pallon verkon perukoille.